kotona nukkuu, puhelin soi. Puhelinkeskuksen yhteiskytkin se herättää. Illalla on laitettu valmiiksi tuulille vaatteet. Siinä on saappaat ja halarit tarvii, ku hypätä vain. Kohta pihassa jo taksi odottaa. Se kerää naapurin miehet töihin. Paloautoon töihin. Hyökkäysautoon au au. Panna voimaa pyörimähän. Jotkene niin veto tähän. Vinssi keskipumppuun löytyy. Kytkimellä paine tyytyy. Panna voimaa pyörimähän. Au au pyörimähän. Panna voimaa pyörimähän. Au au pyörimähän. Au au. Suurin piirtein punaisia valkoiset raidat. Kyljessä on numerot 1-8. Siinä on ne kurikan autot, pillit jo soivat. Miedon tiili tehtaalla nyt tulipalo on. Palopäällikkö paikan päällä tilanteen huomioi. Ihmishenkiä vaarassa ei oo. Hampuletkut vedetään tulta päin. Au au, panna voimaa pyörimähän. Iso moottori suihku tähän. Etupumppu ruikku löytyy. Vanha meijeri auto yltyy. Syöpse vettä tulen niskaan. 14 000 litraa. Vaarana on raskas öljy, jolla tehtaan uuni toimii. Uuni toimii, räjähdys, kajahdys. Kahtila huoneessa henkilö haavoittuu. Vammoja kasvoihin, muuten saa hän henkensä säilyttää. Palokunta naiset avustaa. Eväkiä ja leipiä tekevät. Palopäällikkö hiljaa mielessään miettii miten. Kävi kun tuli, ei toimisto siipeen laajentunut. Uuni on 50 metrin pituinen. Ratakiskot tiiliä kuivaamosta kuljettaa. Kuumeni metalliputket, joiden tarkoitus poispäin oli puhaltaa. Au, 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 au. Panna voimaa pyörimähän, totkemeli veto tähän. Vinssi keskipumppu löytyy, kytkimellä paine tyytyy. Panna voimaa pyörimähän. Au, au, pyörimähän. Panna voimaa pyörimähän.